No niin, heippa Tirallaa Miikan kotistudiolta on taas niin sanottujen studioletinäytten aika. Aihe on uusi. Aihe on Chiba Ekiden maraton viesti Japanissa vuodelta 2009, mihinkä osallistuin. Tiran lähti sillä tavalla liikkeelle, että Japanin JAAF lähetti Suomen Urheiluliitolle kutsukirjeen, jossa he kutsuvat Suomesta joukkueen osallistumaan maraton viestiin. En tiedä, on Suomi oli joskus aikaisemminkin ollut siinä, mutta myös tämmöisiä pieniä maita kutsuttiin mukaan Japanin liiton toimesta. Tuo Ekblomin Tommi sitten laittoi sähköpostia ja kyselyä, että olisiko kiinnostusta. Ja sitten tuossa se oli niinku tuossa marraskuun puolella. Totta kai vastasin, että olen kiinnostunut, niin sitä kautta homma lähti liikkeelle. Kyseessä on maantie, maraton viesti, Ekiden tarkoittaa pisti viesti japaniksi, Chiba Ekiden, olisiko siellä Chiban kaupungissa ehkä. Tämä varsinainen nimi on Hanji Aoki Cup International Chiba Ekiden, niin kuin tässä esitteessä näkyy. Majoittuminen meillä oli semmoisessa, löysin tätä Nihon Aerobics Center nimisessä urheilukeskuksessa. Se oli sitten muuttunut nimensä Medical Training Centeriksi. Täältä löytyi nettisivut googlettamalla. Sivut vähän historiaa muistelee, että siinä on erilaisia huippu-urheilijoita muitakin majoittunut. Ennen erilaisia arvokisoja, mitä näitä nyt on yleisurheilussa ollut. Tokiossa olympialaiset, oliko ne 84, 86 jotakin. Mutta sitten myöhemminkin, ja tätä urheilupistolla muun muassa tämmöinen sivujuone on semmoinen stiiliseinä, minne sitten näitä nimmareita laiteltu, niin mekin myös sitten nimmareita laiteltiin. Suomen joukkueessa oli juoksijoina oli kaksi varajuoksijaa. Sitten oli se juostaan silleen niinku maraton viestin tekaa 5 kilometriä miehille, 5 kilometriä naisille, 10 miehille, 5 naisille, 10 miehille ja sitten 7,195 naisille. Tässä järjestyksen yhteisen maratonin mittainen matka. Tämmöinen hieno japanin kieli, on sen toki suomenkin tämmöisillä niin länsimaalaisillakin kirjaimilla on sitten tekstiä. Tämmöisenkin liitteen löysin. Meillä Suomella meni silleen, että Tuomas Jokinen aloitti, Sandra Eriksson kakkonen, nämä oli siis 5 kilometrin pätkiä. Sitten Mortteni sai itselleen puhuttua ton nopean kympin. Sitten oli Annika Mäkelä vitosella. Sitten Miika Takala tällä hitaammalla, siinä oli mäkiä ja muuta, niin tällä kympillä juoksin. Mortteni olisi voinut vuorijuoksijana suunnistana ehkä ottaa sen mun puolesta, mutta meni puhumalla Morttenille. Sitten Minna-Maria Kangas toi 7,195. Näitä varajuoksijoita oli Minna Nummela ja Joonas Hammi, joidenkaan ei tarvinnut siellä seisoskella kuitenkaan reissun aikana, vaan he saivat osallistua 5 tonnin ratakisoihin kumpikin. En muista, miten heillä meni. Ja tässä on itse asiassa näitä väliaikoja tai näitä osuusaikoja en kyllä löytänyt mistään. Vanhat nettisivut, järjestäjän sivut, niin ei aukea. Suomen Urheiluliiton linkki, mikä oli täällä blogissa, niin ei toimi. Ja tosiaan en löytänyt sitten näitä niin kuin osuusaikoja. Tuloksia löytyy kyllä jonkin verran tuolta sivuilta. Muun muassa IAF:n entisellä, eli European Athleticsin sivuilta löytyy. Japani voitti 2:05:58 ajalla. Se voitti Japanin college, eli yliopistojoukkueen 2:07:47. Sitten Kenia oli vasta kolmas tosiaan tämän sekajoukkoita, niin 2:09 Kenia. 2:08:34 Chiba, se on kanssa sitten, onko se yliopisto vai joku muu, niin
kansainvälinen porukka 2009-2006, USA 2009-2042, Venäjä 2011-2019, Australia 2011-2035, Kanada 2012-2024, Italia 2013-2013. Tässä niinku mitä niinku tuloksia löytyy kokonaisaikoja. Toi Stefano Pallini 2004 Atenan olympialaisten maraton olympiavoittaja oli siinä samalla osuudella kuin minä. Siitä otin kuvan siinä niinku lähtötunnelmissa, siinä kun odoteltiin sitä omaa vuoroa. Sekin löytyi, että paljonko toi Pallini veti, tai siis juoksi. Se oli täällä jossakin. Tuosta kun löydän vaan, mikäs toi Stage 5, siinä oli Abel Kirui, Berliinin maratonin, oliko voittaja tai jotakin mukana, mutta tuossa nyt ei näykään tässä tekstissä, onko Pallini veti, olisiko se Tuula nyt, Ruotsi voitettiin, se oli ihan jees. Johtuu siitä, että tämä Joel Budér kolmella osuudella joutui keskeyttämään ja Ruotsi ei sitten päässyt maaliin. Tosiaan Pallini veti 30-28. Täällä lukee, että for the hilly 10 kilometriä fifth stage. Eli se ei ollut kaikista nopein. Tässä tämmöisiä nostoja näissä tätä tiivistelmissä. Se oli Katherine Dereva. Se oli naisissa, sillä oli ollut maraton vähän aikaa sitten aikaisemmin. Mikäs se oli ollutkaan, joku maratoni kuitenkin sitä ennen, mutta nimekäs joukkue. Greg Mottrami ehkä eniten kiinnitti huomiota juoksemalla ykkösosuuden 5 kilometriä aikaan 13.23. Tässä on nämä nopeimmat ajat sitten joo, itse täältä toisessa kohdassa löytyy näin sitten suomikieli 14.26.48 ajalla. Ruotsi oli viimeinen, me oltiin toiseksi viimeisiä. Sitten oli Puola 2.16.08, Valko-Venäjä 2.15.11, Kiina 2.14.47, Romania 2.14.28. Niitä ei tässä edessä ollut, mutta sitten tässä toisesta paikasta löytyy nämä tulokset. Mutta Mottrami oli osuuden kovin, japanilaisia sitten. Sitten naisissa 15.09 kakkososuuden nopein Yuriko Kobayashi. Sitten kympillä miehissä kolmas osuus Kensuke Taketsava 29.07. Sitten tämä oli varmaan naisissa Yusiko Akaba 15.34, niin se oli niinku reittinyt siihen mennessä. Sitten viidennellä osuudella Atsuto Sato veti 28.47 ja sitten tämä 17.195 Ikari Yashimoto 23.12. Tämän verran tosiaan tuloksia löytyi näistä kisoista. Ja semmoistakin vierestä katselin, että tarsin juoksijalehteen juttua. Se ei tainnut kelvata jotenkin, niin raasto.comille sitten naputtelin tekstin ja lähetin sinne kuvia. Tuosta vielä joukkueen johto, eli Rami Virlanderi oli Tapio Viinanen vissiin hierojana. Oli se varmaan se, että tämä Kent Andersson oli tämmöinen valmentaja, ruotsin suomalainen olisiko, mutta asui Ruotsissa. Vaikka että Kent Anderssonin kyllä varmaan aika lailla oli Suomen joukkueen junailus sinne, että päästiin osallistumaan. Ilmeisesti vuotta kahta aikaisemminkin oli Suomen joukkue siellä ollut. Tosiaan tämä raportti, minkä kirjoitin, niin lukasin tässä nopeasti. Suomen joukkue sai vuosien tauon jälkeen kutsun tulla kilpailemaan maratonin viestiin. Taivallettiin nyt kolmatta kertaa sekajoukkueella. Oli kolme miestä ja kolme naista. Ja tosiaan ne tytyrit vähän vaihteli ja yleisöä oli paljon. Laitan tuohon videon lopuksi, jostakin olin saanut poimittua. Enempää videota en löytänyt netistä enää, kun on yli 15 vuotta tapahtumasta aikaa. Nuortteni kyllä sillä heilu kameran kanssa, videokameran kanssa, laitoin viestiäkin. Sitä yleistä viestiä Facebookiin, mutta se ei kyllä siihen kommentoinut. Saattaisi olla jotakin videomateriaalia morella. Mutta tosiaan porukka oli tämä, minkä mainitsin. Ja Finnairin lakko oli siinä juuri sitä ennen, mutta se kuitenkin peruuntui ja päästiin matkaan lähtemään.
yön yli matkustus ja se oli aika rankkaa ja sinne urheilupuistolle sitten saavuttiin väsyneinä. Sitten aikaero oli melkoinen ja sitten se nukkumaan piti mennä vähän eri aikaa mitä Suomessa. Ja käytiin siinä verryttelylenkit ja muut tekemässä siellä urheilupuiston alueella ja sitten käytiin siinä, oliko sitten joku Tokio vai mikä kaupunki käytiin siellä. Tässä oli joku välipäivä, niin siellä vähän aikaa kuluttamassa Tuomas Jokisen kanssa ja Morten Boströmin kanssa. Sitten tämä Tsipäikinässä juoksijat saavat ainutlaatuisen kohtelun, johon vain harva on tottunut. Opiston ruokala-antimet tarjosivat länsimäisen ruoan lisäksi perinteisiä ja japanilaisia ruokia, joita me toki maisteltiin. Sitten siinä oli jonkinlaista horroksista tuli ensimmäiset päivät liikuttua aikaerosta johtuen. Ja sitten tämmöisiä mökkikämppiä oli, missä me majoituttiin ja siellä oli vessanpönttö. Ja tämä lämmityslaite vähän tämmöisiä, mitkä ilmeisesti ihmetystä aiheutti. Ja siinä tämän opiston alueella tämmöinen juoksurata, jossa puita kasvoi keskellä. Se oli ihan mielenkiintoisen näköinen. Ja sitten siinä oli tämmöinen japanilainen sauna kautta kylpylä, missä käytiin vähän ihmettelemässä myös menoa. Sitten ihmetystä aiheutti polven korkealla olleet suihkut, saunan lämpötila ja lämmitettävät hiuskammat. Okei, sunnuntaipäivänä meillä tarkoitus tilaisuus harrastaa kulttuuria ja lähdimme sinne ostoskeskukseen shoppailemaan. Tehtiin tämmöinen pieni temppeliturne Mortenin ja Tuomaksen kanssa. Tehtiin tämmöinen pieni omatoimireissu. Löysimme suitsukkeiden, tuoksuisen ja muokkien biisien säveltävän temppelin, jonka arvioimme olevan Buddhalle omistetun. Paluumatkalla näemme paikallisen baseball-matsin, kiihkeän tunnelman sekä toripäivän erikoiset myyntiartikkelit. Niitä se Mortoni varmaan sillä kameralla zoomaili. Niidenkin oli myös maatalousnäyttely, jolloin onne oli roudattu elävä aasikin. Maanantaina sitten oli huumori kadoksessa, kun oli kisapäivä. Ja se oli päivä, milloin Suomi piti juosta maailmankartalle uudelleen. Opistolla oli oma calling, merkattuine istuimineen ja Stefano Pallini istahti viereen. Ja sitten hänelle lastenhölkästä saamaani pipoa ja mies poseerasi ystävällisesti kameralle. Bussimatkalla Chipaan, kukaan ei puhunut sanaakaan ja väkisin yritin ison Erik Sjöqvistin kanssa jotakin jutella. Saamme sinne viidennen osuuden lähtöpaikalle lähes 2 tuntia ennen oletettua juoksua ja meille esiteltiin henkilökohtainen avustaja, joka seurasi joka paikkaan. Jossa sai käydä ja verryttelemässä, mutta oli tämmöinen, niin kuin, joka oli oma avustaja, joka kiinnitti hakanevat paitaan ja yritti englanniksi jotakin puhua. Oli aika lähteä verryttelemään ja sikin ei tarkkaan osoitettu se paikka. Ja yleisöä tuli ja varsinkin kun Japanin joukkue tuli, niin hirveä kannustus oli käynnissä. Oma juoksu tosiaan oli myös tukkonen sen lisäksi, että se oli vähän hidas omasta mielestä. Täällä muistelin, että toi blogitekstin mukaan, niin 5 kilometrin väliaika oli 15.30. Eli se olisi sitten mennyt 31 päälle. En tiedä, mitä se mahtoi olla. Ihan hyvä aika sinänsä, mutta ei ollut ihan parasta kulkua ilmeisesti, mitä ehkä 31 aikaa oli sitten suunnilleen tavoitellut. Mutta oli tämmöinen reissu tuonne Japanin Chiba Ekideniin ja siitä päätin tehdä videon. Ja tässä näkyy edelleenkin tämä starttikuva tai tämmöinen juliste ja sitten on toi reittikarttakin vielä löysin sen. Tämäkin on japanin kielinen, voin tuohon sen läväyttää vielä, mutta vähän näkyy missä kiertii. Siellä vissiin yleisöä on satoja, tuhansia, miljoonia, en tiedä, mutta televisiossakin tarvittiin näyttää se. Ja Japania on iso maa ja maraton fanitus on kovaa ja juoksufanitus muutenkin kovaa. Niin tämmöinen harvinainen
harvinainen kokemus tuosta Japanin käynnistä. Japanissa muuten tullut toiseksi vielä toista kertaa käytyy, niin Chiba Ekiden viestissä tuli. Tämmöiset muistot, jos löydätte vaikka jostakin itse tuloksia, niin voitte laittaa. Jos löytyy videomateriaali, niin ei haittaa, tee vaikka uuden videon tästä aiheesta, mutta Chiba Ekiden muistot päättyy tähän. Morjesta!